kiitos kutsusta tänne. Oli oikein mukava tulla tänne. Meillä todellakaan Tromsassa ei tällä hetkellä ole lunta ja se on aika outoa, koska kun mä tulin tänne eilen, niin sitten heti huomasin, että täällä on vain yhden päivän lumet. Ja oikein pahimmassa tapauksessa niin nämä on niin yhden iltapäivän tai päivän lumet, että tämän verran lunta saattaa olla iltapäivällä, kun lähtee töistä kotiin niin auton päällä. Ollaan kohautuksella vaan. Jos lunta on yli 2 metriä, niin sitten sitä on tosi paljon. Ja tässä Henrik Eloneemo aloitti päivän hyvin, koska mä voin sitten suoraan jatkaa tästä. Ja nimenomaan siitä, miten lasten ja nuorten tekemät rikokset on itse asiassa laaja ryhmä erilaisia tekoja. Ja lapset ja nuoret elää hyvin erilaisissa tilanteissa, perhetilanteissa ja muutenkin elämän tilanteissa. Ja miten sovittelu voi olla siihen hyvä työkalu. Ja meillä Norjassa on useammanlaista sovittelua ja nimenomaan sillä tavalla, että voidaan puuttua sekä lieviin rikoksiin että aika vakaviin rikoksiin. Ja sovittelu on erittäin hyvä väline, mutta ihan niin kuin kaikki muutkin välineet, niin se ei ole mikään, siis sinänsä välttämättä mikään ihmelääke, vaan kyse on nimenomaan siitä, että miten ja milloin sitä käytetään oikealla tavalla. Valitettavasti, vaikka Norjassa sovittelulla on pitkä tausta, niin sitä käytetään aivan liian vähän. Ja esimerkiksi niin kuin Tromsan alueen valtion syyttäjä nimenomaan tässä pari viikkoa sitten sanoi, että taas pitää patistaa sekä poliiseja että syyttäjiä käyttämään sovittelua enemmän, koska siitä on selkeästi hyötyä. Mutta toisaalta sitten, niin kuin nähtiin, niin monet nuoret tekee varsinkin lieviä rikoksia ja sitten kuitenkin suuri osa heistä päätyy kaidalle tielle ja sen takia on vaikeaa mitata sitä, että mikä sovittelun todellinen merkitys siinä on. Ja sama koskee sitten nuoria, jotka tekevät vakavempia rikoksia, koska siellä on niin paljon taustatekijöitä, niin sitten voi olla välillä vähän vaikea tietää, että onko sovittelu hyvää vai huonoa. Toisaalta niin meillä jatkuvasti mitataan esimerkiksi osapuolten tyytyväisyyttä ja sitä, että haluaako he suositella sitä muille ja selkeästi, niin aina vastausprosentti on, että tyytyväisiä tai erittäin tyytyväisiä on 85-90% osallistujista. Ja jopa ylikin. No niin, mä tästä vähän kerron sovittelutaustasta ja tietenkin on heti aloitettava Nils Krististä. Nils Kristi valitettavasti ajoi pyörällä raitiovaunun alle muutama vuosi sitten. Hän oli yli 80-vuotias ja kuoli. Hän on ollut erittäin tärkeä niin kuin norjalaisen oikeussosiologian ja myös yhteiskunnan kannalta hän on kriittinen mies ja vuonna 1977 kirjoitti artikkelin Conflict as Property. Eli hän on sitä mieltä, että konfliktit ovat hyviä asioita ja niistä on hyötyä ja sen takia osapuolten pitää jollain tavalla sitten hyödyntää konflikteja. Eli konfliktit todellakin on kasvun paikka, ne ovat arvokkaita. Konfliktien avulla voidaan selvittää sääntöjä, voidaan neuvotella säännöistä, voidaan keskustella näkemyseroista, voidaan keskustella kaiken maailman mielipideeroista ja sillä tavalla voidaan kehittää yhteiskuntaa. Ja sen takia osapuolten on aktiivisesti osallistuttava konfliktien ratkaisemiseen. Ja sitten myös sitä, että silloin myös yhteisön tulee jotenkin pystyä osallistumaan siihen kahden yksilön väliseen konfliktiin, koska siis se konflikti kumpuaa usein yhteisöstä. Ja se on niin kuin koko idean juoni sitten. Ja sitten myös se, että juristit ovat varkaita. Juristina viedään osapuolilta konfliktiin, ratkaistaan se heidän puolesta ja määritellään se tietyllä suppealla tavalla, eikä nähdä sitä koko taustaa. Ja sitten sen takia niin sovittelijoiden pitää olla maallikkoja ja järjestelmän pitää olla niin kuin vertaissovitteluun perustuvaa tietyllä tavalla. Ja myös se, että sovittelu on niin kuin voimaannuttamista, empowermentia, koska silloin osapuolet pystyvät itse tarttumaan konfliktiin ja kaivamaan esiin sieltä hyvät puolet. Ja tietenkin niin kuin selvittämään sääntöjä niin edelleen. Ja sen lisäksi tietenkin syrjäytymisen estäminen. Koska silloin pääsee itse aktiivisesti vaikuttamaan omaan tilanteeseen ja osapuolet otetaan vakavasti. Mutta se mikä on mielenkiintoista Nils Kristin ajattelussa on, että tätä ei ole ajateltu
nimenomaan rikossovitteluna, vaan ylipäätänsä sovitteluna, eikä myöskään niin kuin ajateltu lasten ja nuorten kannalta. Ja se on erittäin mielenkiintoista. Mutta tämän artikkelin seurauksena sitten 1980-luvun alkupuolella niin perustettiin tällaisia niin sanottuja konfliktroodetteja, eli ne ovat organisaatioita, jotka järjestävät siis valtion puolesta paikallisella tasolla sovittelupalveluita. Ja yhteensä niitä on 22 eri puolilla Norjaa, ja sitten jokainen niistä vastaa tietyistä kunnista, ja sitten jokaisessa kunnassa on maallikkoja, ja jokaisen kunnan alueella pitää olla riittävän monta maallikkoa, jotka sitten sovittelevat näitä asioita. Ja siis yli 600 sovittelijaa on tällä hetkellä Norjassa, ja siitä maksetaan tuntipalkkio. Sitä kyllä kukaan rikastu, mutta se antaa niin kuin muuta sovittelijoille. Ja sitten pitää olla vähintään 18 vuotta, ja saa olla rikosrekisteri, pitää olla sopiva, ei saa olla poliisi, mutta muuten periaatteessa kuka tahansa saa sovitella, on naisia, miehiä, nuoria, vanhoja, syntyperäisiä norjalaisia, maahanmuuttajia, on eri ammattikuntien edustajia. Ja mielenkiintoista tässä on myös se, että Minhai moskeija Oslossa on ikään kuin perustanut oman konfliktroodetin. Siis se ei ole virallisesti kuulu tähän järjestelmään, mutta siellä on pyritty niin kuin löytämään pakistanilaisyhteisön sisäisiä konflikteja sovittelemaan jonkinnäköinen järjestelmä, myös sen takia, että maahanmuuttajien ja valtaväestön välillä syntyy konflikteja ihan niin kuin kulttuuri- ja kielieroista johtuen. Ja niitä sitten pyritään sovittelemaan. Sitten sovittelu on alun perin kaksi perusmuotoa, jotka tuli lakiin vuonna 1991, eli siitä on jo 25 vuotta. Ja rikosasioiden sovittelu on niin sovittelun perusmuoto, ja on jonkin verran puhtaita riita-asioita, niitä valitettavasti erittäin vähän, koska tämä on todella hyödyllinen muoto ja helppo tapa sovitella kaikenlaisia riitoja, koska tänne sopii ihan mitkä riitat tahansa. Mutta itse asiassa suuri osa näistä on rikosasioita. Usein tekijä saattaa olla alaikäinen, siis alle 15-vuotias, tai sitten siellä saattaa olla porukka, jossa on 3, 4, 5, 6, 17-vuotiaita, ja silloin voidaan kaikki saada samaan prosessiin mukaan. Sitten toinen ryhmä on sellainen, että jos on vaikea niin kuin löytää todisteita, eli siis poliisi jättää rikoksen jossain vaiheessa tutkimatta, koska ei ole riittävästi todisteita, tai sitten todistelun hankkiminen on niin vaikeaa. Siinä saattaa myös olla esimerkiksi sellainen tilanne, että on ryhmä, vaikka oppilaita Norjassa siis ei tarjota kouluruokaa, tarkoittaa sitä, että siinä 11 paikkeilla niin tulee aina niin kuin invaatiokauppaa, sieltä tulee läheisen yläkoulun oppilaat, ainakin meidän lähikauppaan, ja sitten kaikki ostaa itselleen jotain eväitä, monella on tietenkin eväät kotoa, mutta sitten ei ole helppo tietää, että kuka niistä sitten onkin ottanut kaupan hyllyltä jotain maksamatta. Ja silloin voidaan ottaa koko porukka sovitteluun, koska siinä usein kaikki ryhmän jäsenet on tietoisia siitä, mitä tapahtuu. Silloin kaikkien on hyvä tietää, mitä rikoksesta seuraa, ja ymmärtää sitä, että kaikilla on rooli siinä rikoksessa, koska muiden nuorten pitäisi pystyä siinä vaiheessa sanomaan, että hei, tämä ei ole hyvä idea, että mä voin vaikka lainata sulle rahaa, jos sulla ei ole rahaa, tai sitten jotain, vaikka jaetaan eväät mieluummin kuin sitten yritetään varastaa jotain kaupasta. Ja tyypillisesti myös nämä on niin kuin lieviä rikoksia. Nämä saattaa myös olla esimerkiksi naapureiden välisiä rikoksia, jossa sitten ajatellaan, että tämä on sen verran lievä, että laitetaan vaan niin kuin siviilipuolelle. Tai sitten sellaisia, joissa rikosta ei ole vielä tapahtunut. Eli siis siellä tapahtuu jotain sellaista, joka siis sinänsä ei ole rikollista, mutta joka niin kuin rupeaa olemaan niin kuin rajamaastossa jo. Niin silloin ajatellaan, että voidaan puuttua asioihin ennen kuin rikosta ehtii tapahtua. Ja sitten toinen perusmuoto, jolla on niin kuin omat säännökset, on rikosasioiden sovittelu. Ja silloin siinä mukana on selkeästi poliisi, syyttäjä tai tuomioistuin. Ja siis se voi olla sellainen, että se korvaa oikeudenkäynnin, eli poliisi ja syyttäjä yhdessä päätyy siihen, että lähetetään asia sovitteluun eikä viedä niin tuomioistuimeen, tai sitten se voi toimia rangaistuksena, joko niin, että jätetään rangaistus ehdollisena määräämättä.
Eli se tarkoittaa sitä, että jos nuori sitten ei mene sovitteluun, niin sitten määrätään rangaistus. Mutta jos nuori suostuu lähtemään sinne ja siitä tulee jotain, ja tietenkin rikoksen uhri tulee sinne ja sovitteluprosessi onnistuu, niin sitten ei tule mitään muuta rangaistusta. Tai sitten se voidaan määrätä rangaistuksen ohessa. Eli siinä on niin kuin monta tietä, se voidaan käyttää monessa eri yhteydessä. Ja esitutkinnan tarkoitus on osittain myös selvittää se, että voidaanko asiaa sovitella. Eli se on niin kuin poliisin tehtävänä aina joka asiassa miettiä, että voidaanko tässä käyttää sovittelua. Ja sitten nyt meillä on kaksi uutta muotoa, muutama vuoden vanhoja, niistä sen takia on aika vähän tutkimustietoa, koska ne on sen verran uusia, että ei ole ehditty tutkia laajamittaisesti niiden käyttöä, eikä myöskään sitä, miten ne vaikuttaa nuoriin, koska riita-asioiden ja rikosasioiden sovittelu sopii lähinnä nuorille, jotka on siinä vaiheessa uraa, rikosuraa, että siellä on vielä aika lieviä rikoksia. Mutta sitten siinä vaiheessa, kun nuori on jo joko siinä elämäntilanteessa, että on niin kuin laajemminkin tarvetta avulle, tai sitten mahdollisesti voi olla niin, että siellä on jo vakavampia rikoksia, niin sitten on lisätty itse asiassa nuorisoneuvonpito, joka on siis tällainen family group conferencing, tai itse asiassa siinä on myös sekoitettu piirteitä tässä sentencing tai healing circleista, eli siis tällainen toinen sovittelun malli, että siinä ei enää ajatella, että siinä on kaksi osapuolta ja sovittelija, vaan siinä istutaan piirissä ja siinä voi olla paljon paljon osallistujia. Vaikka kyllä niin kuin perusrikossovittelussa Norjassa myöskin voidaan toimia niin, että siihen otetaan niin kuin koko kaveriporukka ja kaikki saa olla mukana siinä, että ei välttämättä ole sellainen, niin kuin, että kaksi osapuolta ja sillä siisti. Ja siinä on useampi, niin kuin siinä on nuorisoseuranta, joka on lievempi. Ja se ei itse asiassa ole itsenäinen rangaistus, vaan sitä voidaan muiden rangaistusten ohella määrätä. Ja siihen kuuluu kaksi osaa, eli sitten perinteinen sovittelu ja sitten tämä nuorisoneuvonpito. Ja sitten on vielä nuorisorangaistus. Norjassa ei ole ollut nuorisorangaistusta aikaisemmin, niin siihen kuuluu myös sama komponentit, eli siis perinteinen rikossovittelu ja sitten sen lisäksi tulee tämä nuorisoneuvonpito. Ja nämä sopii nimenomaan sitten nuorille, joilla on vähän vakavampi tilanne päällä. Ja tässä mä oon ottanut kanssa nämä lakipykälät mukaan, että ne on todellakin aika hyvin ja niin kuin pitkälti laissa määritelty. Sitten mä ajattelin, että mä näytän vähän tilastoja tästä. Näin tuossa on ensimmäinen on rikosasiat, vähän vähentynyt valitettavasti jostain syystä. Viime vuoden alkuvuodesta tämän vuoden alkuvuoteen niin on vähentynyt ja sitten taas riita-asiat nousseet. Sitten kolmantena on riita-asiat, jotka, tai itse asiassa ne on rikosasioita, mutta jätetty tutkimatta sen takia, että niissä on riittävästi todisteita. Ja sitten tämä alle 18 tarkoittaa nimenomaan nuorisoseurantaa ja nuorisorangaistusta. Ja sitten tällaista tai seurantaa voidaan sitä voidaan käyttää rangaistuksena myös aikuisille, mutta tuossa on hyvin matalat luvut sen takia, että sitä ei ole tilastoitu erikseen. Sitä tilastointia aloitettiin vasta vuonna 2015 joskus keväällä, niin sen takia ensimmäinen luku on niin matala. Mutta tosiaan niin yli 4000 juttua vuodessa, mutta se on aivan liian vähän. Niin se on siis 4000 puolessa vuodessa, eli 8000 tietenkin niin kuin, on määrä, ja se on, niin kuin, se on aivan liian vähän. Ja siitä kaikki, jotka on tottuneet käyttämään tätä, koska on aika suurta variaatiota eri osassa Norjaa, riippuen siitä, että onko paikallisessa poliisissa joku sellainen henkilö, joka on tottunut käyttämään sovittelua, koska huomataan, että heti jos siellä on muutama, jotka rupeaa sovittelua käyttämään, sitten sovittelu leviää. Eli tarvitaan sekä poliisin edustajia että syyttäjiä, jotka ovat kiinnostuneita sovittelusta, jotta tulee sovittelua. Joku niin kuin koko ajan yrittää taivutella tai suostutella tai ehdottaa sovittelua jutun osapuolelle.
kyse siitä, että minkälaisia juttuja voi sovitella. Ja ennen oli sellainen, että sanottiin, että näitä ja näitä tekotyyppejä voi ja näitä ei voi. Ja nykyään ajatellaan, että itse asiassa kaikki jutut sopii ja kyse on enemmän siitä, että niin kuin juhtuun yksityiskohdista ja usein tekijän persoonallisuudesta. Siis että jotkut ihmiset vaan on sellaisia, että heillä on tosi vaikea ymmärtää muita ja niin kuin nähdä tilanne sellaisena kuin on. Ja voisin sanoa, että itse ihmettelisin, että onkohan esimerkiksi Donald Trump sopiva henkilö tähän näin, että pystyykö hän ymmärtämään, miten uhri on kokenut hänen tekonsa ja pystyykö hän niin kuin vilpittömästi pyytämään anteeksi. Ja sovittelu on vapaaehtoista ja vaatii myös sitä, että uhri suostuu siihen. Ja perinteinen rikossovittelu vaatii myös sitä, että siinä on jonkinlainen uhri. Ja se tietenkin on jonkinlainen ongelma, koska on paljon sellaisia tekoja, joissa ei ole uhria. Siis liikennerikokset tyypillisesti, sitten on huumausainerikokset ja niin edelleen. Anteeksi. Ja sitten huoltajan on suostuttava. Sitten vähän, minkälaisia rikoksia sovitellaan. Ja tässä mielenkiintoista on nimenomaan se, että kaikki nämä termit tässä ei välttämättä vastaa tietyn tyyppistä tunnusmerkistöä, koska tässä on niin kuin sekaisin asioita, jotka tulee riita-asioina, ja jolloin välttämättä ei ole rikos tunnusmerkistöön täyttävää nimikettä. Ja sen takia niin nämä kategoriat on hieman häilyviä. Mutta se, mikä on mielenkiintoista, että ennen oltiin vahvastikin sitä mieltä, että väkivalta ei mitenkään sovi tällaiseen tilanteeseen. Nykyään on aika paljon väkivaltarikoksia. Myös seksuaalirikoksia on yhä enemmän. Niitä tulee kahdenlaisia. Lähinnä tulee sellaisia, jotka niinku liittyy kotibileisiin, jossa kummatkin osapuolet on aika lailla humalassa ja sitten siinä on jonkin näköinen raiskaus. Usein tyttö ei halua, mutta sitten poika jostain syystä kuitenkin ryhtyy sitten suorittamaan asiansa. Ja mutta siis nämä on sellaisia, koska siis usein uhri ja tekijä tuntee toisensa, tapaa toisiaan koulussa esimerkiksi sen jälkeen. Ja siis siinä on ollut jonkinnäköinen suhde aikaisemmin, ja ne voi olla aika vaikeita asioita, mutta niissä nimenomaan se toistensa kohtaaminen turvallisessa tilanteessa, turvallisen aikuisen ollessa siinä läsnä, niin voi olla erittäin tärkeää. Sitten toinen tyyppi, joka on yleistynyt viime vuosina, on siis lapsipornografian hallussapito ja siis nimenomaan sellaiset tilanteet, jossa usein pojat ei ymmärrä, että kyseessä on lapsipornografia, koska liikkeellä on kuvia, enemmän tai vähemmän alaston kuvia tai rohkeita kuvia tytöistä, mutta jos osa tytöistä on 3-14-vuotiaita, niin silloinhan se on lapsipornografiaa. Ja silloin se on niin kuin periaatteessa erittäin vakava seksuaalirikos, mutta tekijän on vaikea ymmärtää sitä, että se on rikos ylipäätään ja mitä merkitystä sillä on uhrille. Ja vaikka kyseessä siis voi olla vanhempikin uhri, niin siinä tilanteessa voidaan todella keskustella siitä, että mitä tämä tarkoittaa ja miltä tuntuu. Ja sitten on myös ollut näitä, että on ollut seurustelusuhde ja sitten lähetelty kuvia ja sitten tuleekin bänät ja sitten sen jälkeen niin kostetaan ja lähetetään niitä edelleen jonnekin. Ja sitten siinä on tärkeää, että päästään keskustelemaan siitä, miltä nyt tuntuu ja mitä tässä oikeastaan on tapahtunut. Että itse asiassa niin tämä osoittaa nimenomaan sen, että kaikenlaiset rikokset sopii sovitteluun. Että kyse on enemmänkin niin kuin yksityiskohdista ja niistä henkilöistä, jotka liittyy siihen. Tämä menettely on myös joustavaa, niin siellä voi vaikka olla koko luokka paikalla tai isompi ryhmä poikia vaikkapa, jolle näitä kuvia on jaettu. Näköjään niitä tytötkin saa, tai tytöt saattaa jopa saada enemmän kuvia, että pojat lähettää aika paljon kuvia itsestään, mutta tytöt ei sitten olekaan sinne niin kiinnostuneita jakamaan saavia kuvia ja sen takia niin niistä ei sillä tavalla tule niin kuin rikoksia.
ja toista ei loukata samalla tavalla. Tai ehkä joku täällä on eri mieltä, mutta tällaisen kuvan mä oon ainakin saanut näistä asioista. Toinen on siirtyä vähän rikossovittelun vaiheisiin, eli aina Norjassa niin otetaan yhteyttä osapuoliin. Se voi tapahtua joko konfliktrådetin puolesta tai sitten sovittelija ottaa yhteyttä. Silloin kerrotaan, mistä sovittelussa on kyse ja varmistetaan se, että molemmat suostuu sovitteluun ja ymmärtää sitten, että mikä tämä juttu on. Sitten sen jälkeen sovittelu alkaa ja se kestää noin tunnista 3 tuntiin tavallisesti. Ja siinä puhutaan ensin menneisyydestä, eli mitä on tapahtunut, kummankin näkökulma siihen. Yritetään kuulla ja ymmärtää toisen näkökulmaa. Sitten puhutaan siitä, mitä tapahtuu nyt, eli mitä seurauksia rikoksesta on ollut. Ja sitten sen jälkeen siirrytään tulevaisuuteen, eli mitä tapahtuu tulevaisuudessa, miten tässä asiassa nyt voidaan sitten edetä. Ja sitten loppujen lopuksi niin sovitaan asia toivottavasti, ja sitten sovittelija vahvistaa sopimuksen. Ja sitten sopimus pannaan täytäntöön. Norjassa käytetään paljon työtä korvauksena haitoista. Ja sitten sen jälkeen niin seurataan sopimuksen toimeenpanoa ja sitten sovittelu päättyy. Ja siinä vaiheessa tietenkin pitää sitä ilmoittaa poliisille tai syyttäjälle tai tuomioistuimelle, että nyt sovittelu on päätetty. Eli sovittelu on vapaaehtoista, osapuolten on oltava läsnä nyt yhä enemmän, niin myös suositaan sitä, että käytetään videota, koska varsinkin Pohjois-Norjassa, siis meillä on lähikaupunkiin 2-3 tuntia autolla matkaa, niin siellä etäisyydet on tosi pitkiä, niin sitten kannattaa joskus käyttää videota, joskus voidaan käyttää puhelinta ja sitten yhä enemmän myös, koska varsinkin näissä vakavemmissa asioissa, niin koetaan, että on tärkeää, että siellä on jonkinnäköinen uhri, ja tietenkin silloin, jos uhri on vaikkapa yritys, niin sitten sieltä on jonkun on tultava, ja joskus on mietittävä sitä, että kuka tulee. Että meillä oli esimerkiksi Tromsassa sellainen tapaus, että muutama poika oli keksinyt, että bussi voi ryöstää. Ja sitten kun joku oli sen kerran keksinyt, niin sitten joku toinen luki siitä lehdestä ja ajatteli, että tämähän oli hyvä idea. Ja pojilla ei ollut mitään hajua siitä, että mitä tämä tekee bussinkuljettajalle. Siis siitä oli tietenkin haittaa koko kaupungille. Bussinkuljettajat ei enää halunnut pitää rahaa mukana bussissa ja niin edelleen. Ja sitten ei saisi niinku käteisellä ostaa lippuja. Mutta siis tämä oli sellainen konkreettinen tapa, että pitääkö, onko uhri siinä bussinkuljettaja vai bussiyhtiö. Ja sitten ajateltiin, että ikään kuin niinku sovittelussa niin uhri on bussinkuljettaja. Koska bussinkuljettaja on kokenut suurimman haitan esimerkiksi bussiyhtiölle. Muutama 10 tai 100 euroa niin kuin merkitse mitään. Ja se, että nuori kohtaa bussinkuljettajan, joka sen jälkeen ei enää uskalla mennä töihin, niin se on aika kova paikka. Siinä niin kuin mieluummin maksaisi jonkin verran sakkoja kyllä. Ja sitten on myös sellaisia tilanteita, jossa niin esimerkiksi siis näitä ylinopeusjuttuja, niin joku tulee, joka asuu siinä tien lähellä, tulee kertomaan, mitä kaahaaminen tarkoittaa paikallisille asukkaille. Ja sillä tavalla voidaan niin kuin laajentaa sovittelun käyttöä. Sitten sovittelu on luottamuksellista. Laissa on aika tarkat pykälät siitä. Ja sitten osapuolten pitää olla suurin piirtein samaa mieltä siitä, mitä on tapahtunut. Jos on hyvinkin suuret näkemyserot faktoista, niin sitten ei sovitella. Ja avustajan, siis oikeudellisen avustajan käyttö on tietenkin ehdottomasti kiellettyä, mutta sitten tukihenkilöä saa käyttää. Tukihenkilö ei siis voi olla juristi, tai ainakaan silloin esiintyä juristin roolissa. Mutta sitten tämä ei koske nuorisorangaistusta, koska se on rangaistus, ja siinä on katsottu, että oikeusturva vaatii sen, että siellä on joku paikalla. Ja sitten sovittelija voi hylätä sopimuksen, jos se on kohtuuton. Ja se on tärkeää, koska näitä on kohtuuttomia sopimuksia, tulee aina välillä. On sellaisia, että pojat on, no jossain syystä usein poikia on käynyt ottamassa muutaman suklaapatukan, ja sitten siitä seurannut rangaistus on ollut se, että pitäisi sitten maalata esimerkiksi kokonainen bensa-asema, niin se on jo aika kohtuuton työmäärä muutaman suklaapatukan seurauksesta.
niin siinä niin sovittelijalla on kanssa tärkeä rooli. Ja sitten myös se, että näissä on katuma-aika, eli 2 viikon sisällä saa vielä katua sopimusta. Ja jos katuu sopimusta, niin sitten keskustellaan, mitä sitten. Ja sitä pidetään sellaisena varaventtiinä, koska voi tulla siinä sovittelussa sellainen niin kuin hallelujaa henki päälle, että tämä on niin ihanaa, meillä kaikilla on niin kivaa, niin tämä oli hauskaa, niin sitten on niin kuin tärkeää, että kukaan ei tunne, että tulee se painostetuksi siinä tilanteessa, ja koskee varsinkin nuoria, koska nuoret tietenkin kokee helpommin painostusta aikuisten osalta. Ja sitten sopimuksen pitää olla riittävän tarkka, että tiedetään, niin on määritelty selvästikin, kuka tekee mitä ja milloin. Koska muuten ei voida tietää, koska tekijä on sitten täyttänyt sopimuksen. Eli tässä vielä nopeasti, eli riita-asioiden sovitteluita käytetään paljon siis myös niin sanotussa rikosasioissa, mutta vaan se, että tekijä on alle 15-vuotiaita, tai osa tekijöistä on alle 15-vuotiaita. Ja myös sellaisia, jos esimerkiksi tekijä ei ymmärrä tehneensä rikosta, niin voidaan käyttää. Tietenkin riippuen rikoksen laadusta. Ja sitten on rikosasioiden sovittelu, jolloin se selkeästi niin kuin menee rikoslain ja rikosprosessilain puolelle. Mutta näissä on mielenkiintoista se, että siitä ei tule rikosrekisteriin merkintää. Ja se on erittäin tärkeä asia, koska nuori, joka on niin kuin ajautumassa rikolliselle uralle, niin sitten kun ikään kuin saadaan merkintä rikosrekisteriin, niin se tarkoittaa sitä, että tulee se hälläväliä olo. Mulla on jo siellä merkintä, ja se lisää nuoren syrjäytymistä. Ja sillä saadaan myös nuoria sovitteluun, kun sanotaan, että hei, tämä on mahdollisuus sulle. Tästä ei tulekaan. Tästä pääsee vielä eteenpäin. Ja sitten on nuorisoneuvonpito, joka on ehkä mielenkiintoisin, koska se on kaikista uusin. Ja tätä ruvettiin kokeilemaan noin 5 vuotta takaperin. Ja nuorisoneuvonpito on osa nuorisoseurantaa ja nuorisorangaistusta. Ja se on sellainen järjestelmä, jossa aloitetaan perinteisellä rikossovittelulla, eli siinä on uhri ja tekijä ja sovittelija, keskustellaan asiat, yritetään ymmärtää uhrinkin näkökulmaa, yritetään ymmärtää toisiaan molemmin puolin, ja sitten sen jälkeen niin siirrytään itse siihen nuorisoneuvonpitoon. Ja tämä on myös sellainen, että tämä on niin kuin periaatteessa Nils Kristin ajatusten vastainen asia, koska tässä käytetään nuorisokoordinaattoria, joka siis tekee tätä työkseen, koska tämä on aika vaativaa. Ja se on askel kohti sovittelun professionalisaatiota, ja sitä voidaan pitää aika hyvänä tai huonona asiana. Vähän lähemmin tästä nuorisoneuvonpidosta. Eli sinne kutsutaan nuoren verkostosta, lähipiiristä henkilöitä. Se voi olla vanhempi, se voi olla opettaja, se voi olla valmentaja. Ja sitten on niin sanottu koordinaatioryhmä, johon kuuluu lastensuojelun, poliisin, syyttäjän ja sitten rikosseuraamusviraston edustajia. Syyttäjä usein ei tule paikalle, mutta poliisin edustaja tulee. Ja sitten voidaan kutsua koulusta, päihdehuollosta, terveyskeskuksesta, ihan sosiaalitoimesta, ihan mistä tahansa edustajia. Sinne sitten istutaan pöydän äärellä tai siirretään jopa pöytä pois ja kaikki istuu siinä ja keskustelee nuoren tilanteesta ihan yleisesti ja siitä, että tehdään suunnitelma, että miten voidaan puuttua nuoren tilanteeseen, miten tästä päästään eteenpäin ja mitä toimenpiteitä tässä tarvitaan. Ja sitten siihen tehdään seurantatiimi, joka sitoutuu auttamaan nuorta eteenpäin. Ja erilaisista asioista voidaan sopia, siihen voi kuulua tapaamisia, esimerkiksi käydään keskusteluissa päihdehuoltotoimistossa joka viikko tai joka toinen viikko. Suunnitelman kesto on vähintään vuosi ja usein näissä ollaan sitä mieltä nykyään, että pitää olla aika pitkä kestoinen, koska usein kestää monta kuukautta ennen kuin nuori tottuu siihen.
Ja ensin monet nuoret käy esimerkiksi näitä keskusteluissa hyvin niin kuin vastahakoisesti. Ja ei niin kuin pysty oikein niin kuin ymmärtämään, että mitä tässä haetaan ja mikä tämän jutun ydin on. Ja sitten kun on kulunut muutama kuukausi, niin sitten nuori tottuu siihen ja näkee edun ja niin kuin rupeaa keskustelemaan todellakin ja puhumaan tilanteesta. Ja tässä todellakin sitten, eli siis se rangaistus määrätään, nuorisoneuvonpito, tehdään nuorisosuunnitelma, sitten toteutetaan suunnitelma ja sitten nuorisokoordinaattori tapaa nuorta kerran kuussa ja auttaa nuorta sitten eteenpäin. Ja kaikissa näissä on se, että jos sitten ei pysty täyttämään sopimusta, niin sitten mietitään aina, että mitä siitä seuraa, onko pieni rikkomus, sitten voidaan ajatella, että okei, katsotaan sormien välistä, jos siihen on vielä joku hyvä selitys. Jos se on vähän isompi, niin sitten voidaan keskustella esimerkiksi, onko tässä liian ankarat ehdot, pitäisikö ehtoja muuttaa ja niin edelleen. Ja esimerkiksi varsinkin niin kuin nuorisoneuvonpidossa esimerkiksi siihen voi kuulua se, että sitoutuu olematta tietyssä paikassa tai tiettyjen henkilöiden kanssa, sitoutuu olematta tai käyttämättä päihteitä. Ja sitten pitäisi vielä, ja muutenkin, niin kuin, että siinä voi olla pitkä joukko erilaisia ehtoja, ja sitten nuoren pitää myös ymmärtää se, että jos ei sitten toteuta suunnitelmaa, niin siitä voi seurata rangaistus. Ja jos on kyse nuorisorangaistuksesta, niin sitten se on tavallisesti vankeusrangaistus. Sitten mä lopuksi sanoisin muutaman sanan rikossovittelun eduista. Siis voidaan todeta se, että perinteiset rangaistukset ei toimi. Ja sovittelu toimii ainakin kohtuullisen hyvin. Ja sovittelu voi mullistaa nuoren elämän ainakin hyvällä tavalla. Ja nuori joutuu kohtaamaan tekojensa seuraukset. Nuori joutuu kohtaamaan uhrin. Ja se on erittäin tärkeää, koska silloin todellakin huomaa sen, että teoista on seurauksia ja niistä voi olla yllättäviä seurauksia. Mutta myös se, että uhri voi yrittää ymmärtää nuorta ja nuori voi yrittää selittää tekojaan ja esiintyä niin kuin kunnon ihmisenä. Ja myös se, että nuori voi itse osallistua aktiivisesti prosessiin ja purkaa tunteitaan. Ja se on myös lasten oikeuksien sopimuksen artikla 12 mukaista, koska lapsilla ja nuorilla on oikeus vaikuttaa ja olla mukana päätöksenteossa. Ja sitten varsinkin niin kuin nuorison neuvonpito on erittäin tärkeää, koska voidaan tunnistaa ja puuttua ongelmiin ja voidaan tarjota tukea ja voidaan räätälöidä tukea kunkin nuoren tarpeisiin. Ja se auttaa niin nuoria siirtymään takaisin kaidalle polulle. Ja toisaalta perinteinen rikossovittelu auttaa nuoria siinä vaiheessa, kun niin kuin rikos ei ole, tai rikosten tekeminen ei vielä ole suuri ongelma, tai ehkä siitä ei tulekaan, mutta kuitenkin se auttaa nuoria ymmärtämään asioita. Mutta sitten, mikä asia ei ole niin hyvä, että siinä on muutama huonokin puoli. Ja on muutama tutkimus, varsinkin Tanskassa on tutkittu tätä asiaa. Eli usein sovittelu seuraa tietynlaista käsikirjoitusta, joka tulee niin kuin meidän synnin päästöstä. Ja kuuluu selkeästi meidän kulttuuriperintöön ja taustaan. Eli siinä niin kuin seurataan samaa kaavaa ja oletetaan, että sekä nuori rikoksentekijä tai rikoksentekijä yleensä ja uhri, ja usein on näissä teoissa uhri on myös nuori, seuraa tiettyä kaavaa. Ja sitten lopuksi niin uhri antaa rikoksentekijälle synnin päästön. Ja sitten tuntuu, kummassakin saattaa tuntua siltä, että tässä painostetaan pyytämään ja antamaan anteeksi. Ja se ei ole aitoa. Ja se tulee pahimmassa tapauksessa siitä, että ikään kuin siinä tilanteessa olevat aikuiset vaatii sitä. Ja että se onkin niin kuin aikuisille tulee hyvä mieli rikossovittelusta, mutta välttämättä ei nuorille. Ja silloin se taas menee vähän sen, että se on niin kuin teatteria vain. Ja tämä on niin kuin sellaista hällä väliä.
Ja siitä, että nuoren näkökulma ei välttämättä tule esille, ja nuoren ideat, koska nuorella saattaa olla hyviä ideoita siitä, että miten tässä nyt toimitaan ja miten tämä tilanne voidaan ratkaista. Ja sitten myös se, että kansainvälisissä tutkimuksissa on huomattu, että nuoret ei aina ymmärrä tekojensa seurauksia, ja nuoret ei pysty oikein ymmärtämään sitä, että mitä siinä tapahtuu, ja sen takia niin pitää jotenkin huomioida se, että minkä ikäinen tekijä ja miten kypsä tekijä on ja onko tästä hyötyä ja miten tätä tilannetta pitää muuttaa ja mitä nuorempi tekijä, sen tärkeämpää tietenkin. Ja sitten pitää antaa nuorille tilaa omistaa prosessi ja myös nuorille uhrille tilaa kasvaa siinä ja tukea olla siinä. Ja mitä vaikeampia rikoksia ja mitä enemmän niin rikokset loukkaa nuorta, niin sen tärkeämpään tuen antaminen kummallekin on siinä tilanteessa. Että jotkut tutkimukset osoittaa valitettavasti varsinkin lähisuhdeväkivallateoissa, että uhrille tulee sellainen kokemus, että jotenkin sitä tekoa sovitellaan, eikä sen seurauksia. Ja että uhri syyllistetään. Ja sen takia niin on tärkeää, että siinä ajatellaan, että tämä on niin kuin uhrin ja tekijän tila ja tämä on kasvun paikka. Sen sijaan, että tärkeää on se, tuleeko tässä sopimus ja minkälaisia tuloksia saadaan aikaan. Ja myös se, että sitten toisaalta taas syyttäjä ja tuomioistuimet muistaa sen, että niin kuin epäonnistunut, jos voi sanoa niin, sovittelu voi olla hyvä asia, koska nuori saattaa kuitenkin oppia siellä jotain. Ja todellakin niin Norjassa koko ajan saadaan hyviä tuloksia siitä, että järjestelmän käyttäjät on erittäin tyytyväisiä. Ja yleensäkin niin tästä todennäköisesti koituu erittäin paljon hyötyä yhteiskunnalle. Tämä on halpaa, estää syrjäytymistä ja toivottavasti kohta saadaan enemmän tutkimustuloksia nuorisoneuvonpidosta, koska se nimenomaan puuttuu syrjäytymisvaarassa olevien nuorten tilanteeseen hyvällä tavalla. Kiitos. No niin, nyt Anna on avannut tilannetta Norjassa ja nyt meillä on kymmenkunta minuuttia aikaa ennen lounastaukoa, niin voidaan esittää kysymyksiä Annalle ja varmaan myöskin Henrikille, mitä ajatuksia heräsi Norjan kokemuksista ja mitä haluaisitte kysyä tai nostaa keskusteluun. Joo, kiitos hyvästä esityksestä. Joita eroja näyttää olevan Norjan ja Suomen välillä? Itse olen tässä Risto, eli olen täällä Helsingissä vapaaehtoissovittelijana. Niin tämä nyt kiinnosti erityisesti, että sovittelija voi niinku tavallaan tuhota tämän sopimuksen, jos se on kohtuuton. Niin kun meillä nyt ainakin mun käsittääkseni on ihan eri säännöt, että jos osapuolet haluaa sopia jotain, niin he saa sen sopia. Et toki ainakin itse kyllä, että jos on sitä mieltä, että se on kohtuuton, niin kyllä sen niin kuin kerron, mutta en mä mene sitä niin kuin sitten, että jos he haluaa, niin he haluaa. Ja mä näkisin siinä niin kuin semmoisia aspekteja, että nämä osapuolet voi arvottaa sitä asiaa ihan eri tavalla kuin mitä itse. Että esimerkiksi just, että he haluaa välttää sen oikeuteenmenon, he haluaa päästä nopeasti siitä eroon, he antaa niin kuin tavallaan niin kuin rahallisen arvon näille asioille, ja mikä mä olisin niin kuin tavallaan estämään heitä sitten tekemästä tätä sopimusta, että miten niin kuin ajattelisit tästä näkökulmasta tätä teidän sääntöä. Siis sovittelijan puuttuminen sopimukseen on aina hankala paikka, koska se ei tietenkään omalla tavalla sovi sovittelijan rooliin. Mutta sitten kuitenkin niin kuin rikossovittelussa, varsinkin kun on puhetta nuorista, niin sitten siinä on erittäin epätasapainoinen suhde usein kyseessä.
Siis jos siellä on kauppias ja sitten siellä on nuoria, jotka on vaikka näpistänyt jotain, niin ei nuori pysty samalla tavalla kuin aikuinen siinä tilanteessa pohtimaan, että mikä tässä on kohtuullista. Että se, että jos ajatellaan niin kuin korvausta vaikka just siinä, että siitä että joutuu kokonaisen tämän ison bensa-aseman rakennuksen maalaamaan, niin siihen kuluu aika monta tuntia. Sen tietää kaikki, jotka taloa joskus on maalannut, niin ei se niin kuin muutaman tuplan takia oikein niin kuin kuulosta mitenkään kohtuuttomalta. Ja sitten, että siihen kyllä pitää pystyä puuttumaan. Että ei se voi olla sellaista menoa myöskään, että siellä voidaan ikään kuin painostaa. Ja nuoret ei välttämättä edes ymmärrä sitä, että se on, saattaa olla niin kuin täysin kohtuutonta. Lisää kysymyksiä. Minun tekisi mieli kysyä, että mitä kokemuksia ja mitä tutkimustuloksia näiden uhriosapuolten kokemuksista ja siitä, mitä hyötyä uhrille voisi olla sovittelusta ja miten te erityisesti Norjassa otatte huomioon uhrin aseman sovittelussa ja nämä esimerkiksi nyt uuden uhridirektiivin? Meillä on se hyvä puoli, että meillä ei ole EU:ta. Me ei tarvitse näistä direktiiveistä niin välittää. Ei kun, siis itse asiassa meillä on EU:ta paljon enemmän kuin mitä norjalaiset oikeastaan ymmärtää. Mutta siis näitä direktiivejä ei ole, mutta sitten kuitenkin seurataan niitä melkein. Mutta siis esimerkiksi bussiryöstö kuvaa selvästikin sitä, että jos ajatellaan, että se menee oikeudenkäyntiin, niin bussin kuljettaja ei oikein pääse siellä ääneen, kun lähinnä todistajana ja ehkä osittain asianomistajana ja saa sieltä jotain pennejä. Mutta rikossovittelussa niin uhri voi kohdata tekijän ja näille bussikuskeille se tarkoitti sitä, että he saattavat palata töihin, koska sitten niin kun tilannetta ymmärtää ja on kohdannut tekijän ja pystyy niin kun ajattelemaan sitä ihan eri tavalla. Niin sitten jos vertaa sitä eroa, että jää työkyvyttömäksi vaikkapa ja sitten saa vähän korvausta, ehkä korvauksen saaminen kestää tai tavallisesti kestää ja aika matalia ja sitten vertaa sitä siihen, että voi palata töihin, niin siinä on aika iso ero. Ja sitten ja myös näissä tilanteissa, jos on niin kuin esimerkiksi jaeltu kuvia, alaston kuvia, niin siinä on aika suuri ero, että sitten pystyy niin kuin kohtaamaan ne, jotka on näitä kuvia katsonut ja saanut ja jaellut. Ja siinä molemmat osapuolet ymmärtää, mitä siinä tilanteessa on tapahtunut, mitä toinen on ajatellut siinä tilanteessa, niin se on aika kova paikka, mutta siis kyllä niin kuin rikossovittelu on kova paikka tekijälle kanssa. Että kyllä helpompi on ja kaikista helpoin tietenkin on, jos on tällainen pappa betalar järjestelmä, vanhemmat maksaa sakot ja sillä selvä sitä pääsee kuin koira veräjästä, kuin se, että joutuu kohtaamaan uhrin. Kuka vie mikrofonin? Mira, vietkö sä mikrofonin? Virallisen syytteen alainen rikosjaottelu. Eli se ei vaikuta, se on erilainen kuin mikä meillähän se vaikuttaa tuohon siihen, että vaikka on sovittelussa, niin miten se siitä etenee. Jos on virallisen syytteen alainen rikos, niin se joka tapauksessa tulee sitten käräjäoikeuden käsiteltäväksi. Jos on asianomistaja rikos pelkästään, jos asianomistaja sovittelun jälkeen peruuttaa sen oman rangaistusvaatimuksensa, niin se ei etene, mutta esimerkiksi seksirikoksissa, vaikka olisi sovittelussa, niin meillähän se joka tapauksessa, vaikka asianomistajalla ei olisi rangaistusvaatimusta enää, niin sehän tulee joka tapauksessa käräjille. Mutta eihän Norjassa syyttäjä ei sitten jatka syytettä myöskään, vaan se jätetään silleen. Mutta siis Norjassa niin, asianomistajalla on huomattavasti heikompi asema kuin Suomessa. Se on selkeämpi. Niin kuin Suomessa. Joo, mutta siis siellä myös sovittelua käytetään paljon enemmän, eli syyttäjät on niin kuin aktiivisesti siinä. Ja todellakin se, että niin kuin Tromsan alueen valtion syyttäjä sanoi, että hän nyt vielä tulee pakottamaan syyttäjiä käyttämään sovittelua enemmän, koska siis se ehdottomasti kannattaa koko järjestelmän kannalta. Sitten.
Sitten on Reetalla kysymys ja sitten Heikillä. No niin, Reetta Ikonen Etelä-Savon ja Varkauden alueen sovittelutoimistosta. Mun kysymykseni koskee sitä, että miten näet norjalaisen sovittelun kehittymisen tulevaisuudessa, koska niin tämä meidän järjestelmä, missä osa rikoksista etenee käräjäoikeuteen, eli rangaistus siitä huolimatta, että osapuolet sopii ja asianomistaja luopuu rangaistusvaatimuksesta, niin etenee sen rangaistuksen osalta, niin näetkö, että näitä vakavampia rikoksia voisi tulla sovitteluun sitä kautta, että ne etenisi myös käräjäoikeuteen sen jälkeen, että kehitys niin kuin mukailisi tätä meidän menettelyä? En. Okay. Nimenomaan päinvastoin. Mutta sitä, että sovittelu ja menettely oikeudessa ei välttämättä niin kuin ole toistensa vaihtoehtoja, vaan se voi olla osa sitä. Ja voidaan niin kuin esimerkiksi sopia, että sovittelu on osa rangaistusta, eli se on oheisrangaistus. Siis se toimii siellä, niin kuin, että se voi olla joko niin kuin, oikeudenkäynnin sijaan, tai sitten voidaan mennä käräjille, mutta määrätään asia sovitteluun, ja se jää sitten, jos sovitaan, niin sitten jää silleen, ja sitten voidaan vielä edetä niin pitkälle, että se on niin kuin osa rangaistusta, tai esimerkiksi niin jätetään rangaistus määräämättä ehdollisena. Eli sovittelu on ehtona sille, ja sitten jos sovittelu toteutuu ja sopimus täytetään, niin sitten ei määrätä rangaistusta lainkaan. Tai sitten on esimerkiksi sakko, rangaistus plus sovittelu. Et siinä on niin kuin todella 1000 vaihtoehtoa. Okei, sitten Heikki Mikkola. Joo, Heikki Mikkola Pohjois-Suomen sovittelutoimistosta. Ja kerroit tuossa, että teillä on tämä katumuspilleri aika 2 viikkoa, että meillähän Suomessa ei ole tämmöistä. Tämä kuulosti mielenkiintoiselta, että niin, tämmöinenkin mahdollisuus on. Niin tämä mun kysymys liittyy tähän, että kuinka usein sitä käytetään? Siitä mulla ei ole tietoa, mutta sitä sattuu joskus arvoin. Tuo on hyvä asia, mä pidän siitä. Vielä mahdollisuus kysyä. Henrik. Joo, olisin vaan näin tutkijana ollut kiinnostunut siitä, että miten paljon sovittelua tutkitaan teillä siellä Norjassa. Että esimerkiksi tämä neuvonpitomenetelmä kuulosti tosi kiinnostavalta. Ja se on 2010, kun sanoitte, että se on alkanut. Ja onko siitä tehty jotain tutkimuksia tai muita julkaisuja? Eli jos mä vaikka haluan kertoa siitä opiskelijoille, niin mikä olisi sellainen hyvä tietolähde saada siitä lisätietoa? Niitä on tosi vähän tehty tutkimusta ylipäätänsä, tai aika vähän, ja sitten lähinnä norjan kielellä julkaistu tutkimuksia. Niin mulla on jotain tietoa, mutta valitettavasti tutkittu aivan liian vähän. No entä kuinka, kun sä kerroit, että enemmän pitäisi saada sovittelua Norjassa toteutumaan ja enemmän aloitteita, niin onko sulla ideoita, kun me eilen puhuttiin täällä meidän seminaaripäivässä siitä, että meillä Suomessakin pitäisi enemmän nostaa tietoisuutta siitä, mitä on sovittelu ja missä sitä voidaan käyttää, niin mitä te Norjassa olette ajatellut tehdä sen hyväksi, että saisitte enemmän rikosasioita ja riita-asioita sovitteluun? Jos on niinku rikosasioiden puolella selkeästi, niin se, että poliisin on tunnettava sovittelu, ja jokaisessa poliisipiirissä nyt määrä vähenee kohta, mutta pitää olla useampi poliisi, varsinkin jotka tekee niin kuin nuorten parissa töitä, jotka tuntee sovittelun ja osaa käyttää sitä, ja pitäisi olla useampi syyttäjä, joka tuntee sovittelumenetelmän hyvin, ja myös tuomareiden tietoisuutta pitää lisätä. Sitten riitapuolella onkin hankalampaa, mutta siellä selvästi, niin kuin, ja Norjassa on asiana ja pakko ei voi, tai siis ei ole pakko käyttää asianajaja riita-asioissa, mutta siis jos käyttää avustajaa, niin hän on oltava asianajaja, niin asianajajan tietoisuutta pitäisi ehdottomasti lisätä, koska tätä käytetään aivan liian vähän. Ja tämä on ehdottomasti, jos mä itse joutuisin johonkin varsinkin pienimuotoisempaan konfliktiin, niin käyttäisin konfliktroiden sovittelua, koska se on korkeatasosta ja nopea menettely, halpa ja hyviä tuloksia. Hyvä. Ehkä päätämme tähän tämän Annan osuuden ja kiitämme sinua ja
Ja katsoin Googlesta, että norjalaiset juovat kahvia toiseksi eniten maailmassa suomalaisten jälkeen. Nyt on aika antaa sinullekin kahvikuppi.